kuvataanpa vähän testivideoa Insta360 One RS-kameralla. Niinkin mielenkiintoista aiheesta kuin halon teosta. Testaillaan vähän minkälaista videoa tulee ja minkälaista videoa mä saan editoitua. Aletaanpa katsoa. Joo, on muuten mielettömän hyvä peli tuo Timco pikahalaukumakone 7 tonnia. Tällain oma polttopukko tekee, niin meillä tuli tuohon 10 kiintoa koivurankaa pihalle ja mä tuossa sahalla ne pätkin pölykyksi ja näitä nyt tässä pikkuhiljaa halottu, mutta niin kuin näitte, niin aika joutuisasti saa tuommoisenkin ahkiollisen puita halottua. Me rukataan tuo ahkiollinen tekaista puita ja nykäistä sitten liiterin kuivumaan ja sitten taas ahkio alle ja halakoa lisää semmoista. Alkaa halakoakin tulemaan, että tässä nyt aina silloin tällä muutamana iltana aina käyty tunti pari halakomassa ja tämmönen harva liiteri, niin ne täällä kuivaakin ihan mukavasti nuo halot. Tuommoinen on tosiaan tuo halakomakone. Siihen kuuluu siitä kaiken näköisiä suojatötteröitä ympärille, mutta meillä ei ole ne paikalla. Semmosta. No tämmöstä matskua saa tällä kameralla tehtyä nopealla editoinnilla. Editoin tämän varmaan tuolla Instaan omalla studio-ohjelmalla. Katsotaan sitten. Myöhemmin alan sillä DaVincilla editoimaan. Vahtikuja siinä haukahtin. No tämmöstä tällä kertaa. Katsotaan minkälaista videoa ensi kerralla tulee. Pilkkitelttaan pitäisi laittaa piipun läpivienti uusi. Katsotaanpa saisiko sen tänään tehtyä. Moro!